No niin, Maria Ylipää, mitkä fiilikset jäi Gloria Fashion Show -näytöksestä? Hyvät. Viimeisimpänä jäi mieleen Teemu Muurimäen puvut. Teemun kultainen ihana juhla, puku, iltapuku. Mä rupeen sieltä kyselemään, saanko mä käyttää sitä joskus tietenkin. Ja tietenkin mukavaa aina on se, että on suomalaisia brändejä, että on suomalaisia suunnittelijoita, suomalaisten tekemiä. Täällä kun Suomessa ollaan, suomalaiset fashionia. Sitten ihan monta esiintyjä tietenkin oli, mutta toi ihan mahtava toi Oona, tankotanssia kultaisissa glittereissä. Hyvä, kiitos. Oikein hyvää illan jatkoa. Kiitos, sitä samaa.